Rovaniemen käyttökoirista. Et se näytä sitä. Niin. Esponin vesikoirat ovat todella nopeasti ohjattavia koiria. Nähdään tässäkin, siellä on todella nopeasti. Sitten lähdetään menemään seuraavaan Esponin kuusempaan. Saadaan sieltä koiralle piikottua, että menee noita temppeä eteenpäin, niin sieltä tulee loistava vauhti ja sitten mennään jo päädyreikaan läpi ja sieltä muurin ylitse tullaan putkesta ulos ja hyvä seuraava hyppy. Putkeen mennään aivan oikeasta päästä ja siellä ohjaaja neuvoo, että tuosta seuraavaksi tuolla pitkään ja hypätään tuota miettiä, että sitten otetaan näitä kerroksen hyppyjä, koska niitä saattavat näyttää helpolta, kun niitä ikään kuin siinä vaan pyöritellään, mutta eivät niin yksinkertaisia ole. Mihin seuraavaksi menee ja nyt tulee sitten uhkaa, että tämä on hienoa.